Nyt testataan tällainen puulämmitteinen verkkokiuas, että onko tämä oikeasti niin hyvä, mitä mä olen antanut itseni ymmärtää. Erittäin mielenkiintoisia huomioita. Erittäin mielenkiintoisia. Taas olisi aika tehdä testailuja täällä meidän ulkosaunalla. Tervetuloa mukaan. Mä olen tuossa useammalla videolla aikaisemmin tehnyt jo erilaisia testejä tuolla meidän puukiukaalla. Tällä kertaa tehdään sellainen testi, että miten tuollainen verkkokiuas pärjää perinteistä kiuasta vastaan. Mä tunnustan, että mä oon itse aika fanaattinen verkkokiukaan kannattaja, mutta nyt tehdään ihan tuollainen niin hyvin kuin se kotiolossa voidaan todeta, niin tänne tieteellinen testi ton verkkokiukaan ja tavallisen peltikuorisen kiukaan välillä. Mutta että saadaan vähän niin kuin tieteellistä faktaa tälle vertailulle, niin nyt otetaan apuun tällainen laite. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Infradex Oy:n kanssa. Ja käytössä on tollainen ammattitason FLIR-lämpökamera. Perinteisen puukiukaan kanssa on yleensä ollut sellainen hyvä tapa toteuttaa sauna, että tämä jalkojen tasanne olisi vähintään yhtä korkealla kuin kiukaan kivien yläpinta. Eli kun se lämpö lähtee kiukasta nousemaan ylöspäin, niin varpaat olisi vähintään sillä tasolla. Mutta tuon verkkokiukaan kanssa on huomannut, että se ei ole niin tarkka siitä ton lauteen korkeudesta, koska se kiuas antaa lämpöä ihan sieltä alhaalta asti, koska se peltikuori ei ole eristämässä sitä lämmön johtumista sitä kiukasta. Mutta että saadaan tälle mun oletukselle nytten perusteluita, niin otetaan toi lämpökamera käyttöön, niin se paljastaa kyllä todellisuuden sitten, että onko mä ollut väärän uskon varassa vai miten. Mullahan oli siis täällä toi verkkokiuas jo ennestään, niin käytännön syistä ei nyt lähetä toista kiuasta tähän testiin hankkimaan, vaan tehdään sillain, että mä olen itse modannut ton nykyisen kiukaan tommoseksi perinteiseksi kiukaaksi tommosella alumiinilevyllä vanhasta 500 litrasesta varaajasta purin aikanaan tommosen alumiinisuojuksen pois, se oli niinku villojen päällä siinä suojana, niin otin sen talteen, niin siitä saatiin tollanen sopiva palanen tohon, niin pyöräytin sen tohon kiukaan ympäri ja peltiruuveilla kiinni, niin nyt se oikeastaan demonstroi sitä tavallista kiuasta, eli siellä on ilmarako, mikä on sitten ton kuoren ja tulipesän välillä. Eli saadaan tälleen pienellä työllä tollanen vertailu sitten aikaiseksi. Eli nyt tehdään sillain, että lämmitetään ensin tää mun tavallinen kiuasviritys lämpöiseksi. Sanotaan, että noin 50 asteeseen, ja siis se lämpötila on tossa istuintasanteella suunnilleen, että katosta sitten on jonkun verran kuumempi. Tällä kertaa ei vertailla sen enempää polttopuusatsia tai lämmitysaikaa tai muuta, vaan nyt tarkastellaan ainoastaan ton lämpökameran kautta sitä, että miten sauna lämpenee ja onko niin kuin lämpötila kerrostumaa minkä verran ja miltä kiukaan ympäristö näyttää ja muutenkin niin kuin lämmön jakautumisen kannalta. Mä olen ottanut nyt tosta aikaisemmista videosta näkyy, niin tuolla peltihormissa oli sellainen tuuletti, niin mä olen nyt sen ottanut pois, että sen vaikutusta ei tässä huomioida. Eli laitetaan pesään tulet ja lähdetään katsoa lämpökameran kautta, miltä näyttää. Pesä olisi ladattu nyt koivulla. Mulla on tuossa laatikossa ollut noin viikon päivät tuota liiteristä tuotuna puuta, niin pysyy toi polttopuun osalta sitten tasalaatuisena toi vertailu. Pelkkää koivua poltetaan. Tehdään sillä tavalla, että kummassakin tapauksessa kaksi täyttä pesällistä, niin pysyy lähtökohdat suunnilleen saman. Siellä on ensimmäinen satsi ja sytytyspaloilla, niin kuin mulla on ollut tapana sytyttää, niin lähdetään sillä alumiini. Joku varmaan miettii, että sulaako se tuossa pintakerroksena, mutta alumiinin sulamislämpötila on muistaakseni 660 astetta, niin jos kiukaan
pintalämpötila nousee 200-300, niin ei olla vielä lähelläkään alumiinisulamispistettä, eli sen puolesta pitäisi olla ihan turvallisilla vesillä tämä testi, että mä pökrää tänne sauna. Joo, se ottaa sellaisen tunnin suunnilleen lämmitä tuo sauna, niin kuvataan vaikka 15 minuutin välein tuolla lämpökameralla. Tehdään silleen, että tuosta oviaukolta, sitten mulla on tuossa toinen ovi, ja sitten kolmas otetaan tuolta lauteelta tuonne kiukaaseen päin, niin nähdään, että miten tuo kiukaan lämpötila muuttuu. Siitä lähtisi testi pyörimään sitten. Nämä on nämä mun tekemät saunavideot saanut ihan kohtalaisen hyvin katselukertoja. Kiitos paljon katsojille. Suomalaiset on saunakansaa, niin asia tuntuu kiinnostavan. Vaikka tämä nyt on vähän tämmöistä poikkitieteellistä testaamista, mutta ehkä tämä nyt antaa jonkunlaista osviittaa siitä oikeasta asiasta, että kumpi kiuvastyyppi on parempi tai sitten noin muutkin testit, mitä on tehnyt alta tai päältä sytyttäminen ja millainen vaikutus on puulaadulla ja näin poispäin, niin ei ole mitään tieteellisiä testejä eikä mua kauheasti kiinnosta semmosia tehdäkään, että ehkä nämä tällaiset käytännön testit palvelee sitten meitä tavallisia ihmisiä kaikkein parhaiten. Ei mitään, pistetään kello käymään. Se on 7:10 tällä hetkellä. Noin tunnin päästä päästään saunomaan. Katso, mitä tapahtuu. 15 minuuttia kulunut. Otetaan se ensimmäiset kuvat. Vähän rupeaa näkymään. Tiedän, näettekö sieltä, mutta katos rupeaa olemaan lämpöisempi. Lauteiden alla on ihan kylmä seinä vieressä. Tosiaan infradex.oy.com tai infradex.com, jos tarvitte lämpökameralaitteita tai erilaisia mittalaitteita, niin siinä on sellainen firma. Olkaa yhteydessä. Hyvä, testi jatkuu. No niin, ensimmäinen versio saunottu. Erittäin mielenkiintoisia huomioita. Oli kyllä aika erikoista huomata, mutta niitä saat odotella videon loppuun, käydään ne siellä läpi. Yksi pyyntö mulle olisi taas sulle. Jos et ole vielä kanavan tilaaja, niin käyhän tilaamassa tuosta alta kanava. Se ei maksa mitään eikä velvoita sua mihinkään, mutta kannustaa meikäläistä jatkamaan. Kiitos vaan paljon. Saunatestit olisi testailtu. Laitetaan takkaa tulet, niin lähdetään tuonne tietokone katsoa sitten, miltä tulokset näyttää. Testailut meinas mennä vähän perseilleen, kun oli vähän ton lämpökameran käytön kanssa ongelmia, kun en välttämättä ihan kunnolla osannut käyttää sitä lähinnä, niin kuin, että en mä osannut oikein niin kuin sitä kohdistusta, että kuvista olisi saanut teräviä. Pari ensimmäistä kertaa piti saunoa uudestaan, että mä sain hyvät kuvat. Että tämän testin kanssa on sitten tussattu sellainen viikonpäivät, että tuli ainakin kunnolla testattua viimeisenä päivänä sitten vasta. Oliko viimeinen vai toiseksi viimeinen lämpökameran kuva, niin sait siitä sitten sellaisen tarpeeksi tarkan, että sitä kehtaisi niinku näytellä. No, tää on tämmöistä. Lähdetään tuonne koneelle katsoa, miltä näyttää. Sitten olisi tulosten aika. Mä laitoin oikein kauluspaidan päälle, josta olisi vähän uskottavamman näköistä tällainen. Tosiaan mä säädin sitten oikein niinku kunnolla ton testin kanssa, että se kesti aivan liian kauan tai kauemmin, mitä olin ajatellut. Kuvia otin 15 minuutin välein lämpökameralla, mutta ne on niin epäselviä, että en mä kehtaa niitä edes näyttää. Niin tehdään sillä tavalla, että tarkastellaan tulosta ainoastaan 60 minuutin kohdalla näillä kahdella eri kiuastyypillä. Eli verkkokiuas ja sitten niin sanotusti tavallinen kiuas. Mutta ensin mä haluan taklata yhden asian tästä alkuun pois. Mä aikaisemmalla videolla esittelin sen kiuastuulettimen, tai oliko se kiukaan turpotus nimellä se video. Siis sellainen lämmöstä puhaltamaan alkava tuuletin, mikä oli mulla siinä kiukaan savuputkessa. Mä testasin sitä saunan lämmitystä sen kanssa ja ilman, ja tässä on lopputulos. Vasemmalla on kuva ilman sitä tuuletinta, ja oikealla se tuuletin on paikallaan. Ja sauna on lämmitetty tämän kuvan ottohetkellä tunti kummassakin tapauksessa. Näettekö te jotain eroa siinä?
ei siinä ole minkäänlaista eroa tämän lämpökameran kuvassa. Siis siinä aiemmassa videossa mä sanoin, että niin kun ero oli tuntuva, siis se oli, kyllä sen eron huomasi, mutta näin niin kun lämpökameran kuvasta katsottuna, niin ei eroa. Että ehkä ei kannata alkaa semmoista virittelemään hormia, ei sillä ainakaan niin kun näkyvää eroa saa aikaiseksi. Mutta sitten hypätään siihen tärkeämpään. Tosiaan mä kuvasin 15 minuutin välein kuvia ja eri kuvakulmista, mutta nyt tehdään sillä tavalla, että saadaan tämä video pysyä järkevän mittaisena, niin tarkastellaan vain yhtä kuvaparia. Ja se on tässä. Vasemmalla on kuva, missä se alumiinipelti on sen kiukaan ympärillä. Ja siis siellä on ilmarako, eli siis se käytännössä on vastaa ihan tuommoista tavallista peltikuorista kiuasta. Siellä mä jätin sinne alareunaan sellainen 2,5-3 senttiä ilmarako, eli se ilma kiertää sieltä pellin takaa. Ja sitten oikealla on tämä verkkokiuas. Ja kummassakin tapauksessa tässä on nyt tunti lämmitetty saunaa, niin tässä näkee jo eron ja aika huomattavankin. Siis tuo lämpöhän lähtee siitä kiukaasta, tai se oikeastaan siirtyy pintoihin oikeastaan aika lailla samalla ajatuksella kuin jos sä näyttäisit siitä kiukaasta vaikka taskulampulla, eli mihin se taskulampun valo osuu, niin se pinta lämpenee. Eli huomaa tästä verkkokiuastapauksesta, kun kiuas on täällä, jos sanotaan, niin kuin vasemmassa alanurkassa, niin nämä pinnat, mitkä on sitä kiuasta kohti, niin niissä on huomattavasti paljon enemmän lämpöä kuin katsoo näihin. Katsotaan kohta tuon Thermal Studion kautta, nähdään ihan niin kuin pistelämpötiloja, että millaisia eroja on. Tämä tasanne, missä on jalat, niin se lämpö ei niin tehokkaasti tähän siirry. Se ei tässä lämpökuvassa näytä niin isolta erolta, mutta niin kuin käytännön kokemuksena, niin sanotaan, että toi niin kuin tavallisen kiukaan tapauksessa, niin siis toi sauna kokemus oli tosi huono. Siis se oli, siis korvat oli niin kuin tulessa ja sitten samalla varpaita paleli. Lämpökameran kuvasta mitattuna niin ton jalkojen tason ja tän katorajan tason lämpötilaero oli yli 30 astetta. Ja sen kyllä niin kuin vartalossa huomasi, että se ei ollut yhtään mukava kokemus. Että jos vertaa tähän verkkokiukaaseen, se on tuntemuksena paljon miellyttävämpi, kun se lämpötila on tasaisempi. Tässä se ero oli ehkä noin 20 astetta. Se ei ehkä numerona kuulosta isolle, mutta kyse iho ja kroppa tuntee. Kuvasta näkee, että kummassakin tapauksessa lauteiden alla on tosi kylmä. Mutta tässä tapauksessa vielä, jos laittoi jalat ihan niin kuin tuohon istumatason reunalle, sen oikein tunti, että se kylmä hohkaa tuolta pohkeisiin. Tässä tapauksessa jonkun verran, mutta ei lähellekään niin paljon. Voin oikeastaan sanoa, että oikeassa olin uskomukseeni kanssa, että kyllä toi verkkokiuas on ja toimii sillain niin kuin mä ajattelin, että se lämpö leviää. Sieltä lattiatasosta lähtien, niin kyllä se vaan toimii. Mä tiedän, että monet siellä hankaa vastaan, että testi on puutteellinen ja niinhän se onkin. Mutta kyllä se mun mielestä jo tällä näytöllä osoittaa, että kyllä verkkokiuas pystyy pitämään sen lämmön kerrostumisen pienempänä. Mutta hypätään sitten tuonne Thermal Studion kuviin. Verkkokiuastapaus, niin tästä nähdään, että täällä ollaan 300. Se maalaisjärki jo sanoo, että totta kai se silloin myös luovuttaa ympärilleen sitä lämpöä enempi. Verkko, tai siis hormiverkon osuus on melko lailla sama ja tämän savuputken osuus. Täällä ei niin kuin juurikaan eroja ole, mutta tämä alaosa, siinä on iso ero. Tuossa sitten vielä toisesta kuvakulmasta kuvattuna. Täällä ollaan 350 ja ylitekin lämpötiloissa. Yli 400 on tuossa juuressa. Mut tästä huomataan, että kyllä ne kivet
eristää sitä tai imee sitä lämpöä itseensä, että jos ei tätä, näitä kiviä olisi tässä tai tässä hormiverkossa, niin saunan lämpötilakin olisi varmaan todennäköisesti jonkun verran kuumempi, mutta ne kivet varaa sitä kiukasta lähtevää lämpöä, niin ne ei sitä luovuta niin paljon suoraan siihen huoneilmaan. Ja siis sehän se on tarkoituskin, saunassa lämmittää kiuasta, ei lähtökohtaisesti sitä tilaa. Eli tehdäänkö yhteenveto? Mun valinta on aika selvä. Tiedän, millä jatkan seuraavankin kiukaan kanssa, kun tosta kiukaasta loppuu veto niin sanotusti, tai palaa puhki tai mitä tapahtuukin, niin verkkokiukaan valitsen kyllä seuraavaksi. Perinteinenkin kiuas voi olla hyvä, mutta se edellyttää pari asiaa. Sen, että toi on jalkojen taso, se pitää olla, sanotaan, että ehkä 20 senttiä saisi olla kiuaskivien yläpuolella, koska se kiukaan lämpö alkaa nousemaan niistä kiukaan kivistä ylöspäin. Mulla tämä suunnilleen tämä jalkataso on suunnilleen samalla tasolla kuin kiuaskivien yläpinta, niin tässä se ero. Se varpaiden tasolla se ei ole vielä kerennyt lämpenä, mutta jos olisi 20 senttiä ylempänä, niin silloin tilanne olisi jo eri. Mutta sitten siinä tulee se, että saunakin pitäisi olla korkeampi, koska istumatasosta pitää kattoon olla tietty etäisyys ja sitten istumatasosta jalkojen tasalle. Siinä pitää olla tietty etäisyys. Se korkeus ottaa tietyn verran matkaa ja jos sulla on vaikka 2,40 saunan huonekorkeus, niin se jalkojen taso tulee väkisinkin tietyn niin kuin korkeudelle katosta. Ja puukiukaat on mitä on. Niitä ei oikein mittatilauksena pysty tilaamaan, että saisi tarpeeksi matalan kiukaan. Niin siinä monessa tapauksessa voi käydä sillä tavalla, että se kiuas on liian korkealla tai lauteet on liian matalalla. Niin se ei se tavallinen kiuas, se ei vaan toimi sen lämpökerrostuman takia. Eli sellaisessa tapauksessa mä suosittelen kyllä, että verkkokiuas. Mutta jos oot rakentamassa itselle saunaa, niin tee siitä tarpeeksi korkea. Sitten voit valita tuommoisen tavallisen kiukaan, jos haluat. Mutta siinä käy sitten sillä, että se lattian taso on kylmempi. Uudisrakennuksissa, missä nyt on tietysti lattialämmitykset, asia on eri, mutta tämmöisessä mun ulkosaunatapauksessa, missä ei ole käytännössä mitään peruslämpöä päällä, niin se lattia on aika viileen tuntunut. Ja sama tilanne on todennäköisesti aika monella muullakin ulkosaunoissa. Semmoinen video. Kukahan jakso katsoa loppuun? Nyt mä odotan taas kommentteja kovasti. Siellä on varmaan puolesta ja vastaan. Mutta jos vielä sellainen lisäys, että oli se kiuas sitten verkolla tai peltikuorella, niin löydyt lähtee isosta kivimäärästä. Niin siitä lähtikin sitten ajatus, että miten toimisi sellainen kiuas, mikä mulla oli tuossa nyt vähän niin kuin kokeena. Että olisi tavallaan verkkokiuas, missä on kiviä ihan sinne alas asti, mutta sitten olisi peltikuori siinä päällä. Tai sellainen, sanotaan, pienempi silmäinen verkko, mikä tavallaan pidättäisi vähän lämpöä, mutta kuitenkin se myös luovuttaisi sen läpi. Olisiko siinä ajatusta? Jos on kiuasvalmistajia siellä katsojissa, niin ottakaa yhteyttä. Suunnitellaan hyvä kiuas. Joo. Eipä tällä erää muuta. Palataan taas uudella videolla, niin laittakaa kommentteja taas, niin palataan. Moi.